53. 53. Prodavaonice. Kauppoja, liikkeitä. Tražimo trgovinu sportske opreme. Etsimme urheiluliikettä. Tražimo mesnicu. Etsimme lihakauppaa. Tražimo ljekarnu. Etsimme apteekkia. Naime, želimo kupiti nogometnu loptu. Haluamme nimittäin ostaa jalkapallon. Naime, želimo kupiti salamu. Haluamme nimittäin ostaa meetwurstia. Naime, želimo kupiti liekove. Haluamme nimittäin ostaa lääkkeitä. Tražimo trgovinu sportske opreme da bismo kupili nogometnu loptu. Etsimme urheiluliikettä ostaaksemme jalkapallon. Tražimo mesnicu da bismo kupili salame. Etsimme lihakauppaa ostaaksemme meetwurstia. Tražimo ljekarnu da bismo kupili liekove. Etsimme apteekkia ostaaksemme lääkkeitä. Tražim zlatara. Etsin kultaseppää. Tražim fotografsku radnju. Etsin valokuvaliikettä. Tražim slastičarnu. Etsin konditoriaa. Namjeravam naime kupiti prsten. Aion nimittäin ostaa sormuksen. Namjeravam naime kupiti film. Aion nimittäin ostaa filmirullan. Namjeravam naime kupiti tortu. Aion nimittäin ostaa kakun. Tražim zlatara da kupim prsten. Etsin kultaseppää ostaakseni sormuksen. Tražim fotografsku radnju da kupim film. Etsin valokuvaliikettä ostaakseni filmirullan. Tražim slastičarnu da kupim tortu. Etsin konditoriaa ostaakseni kakun.